No niin, maanantai. Ja katsastusreissu on tehty ja niin vain kävi, että niitä tieliikennekelepoinen yksilö tuli. Eli se olisi taas leimassa ja saa hurruutella, että täytyy sitä jossain kohtaa sitten vähän fiksailla noita jälkiä niin kuin tämmösiä, mitä täällä on. Niin. Ja noita lakkavaurioita siistailla, mutta voipa sille nyt ajella tässä kylän pinnassa. Niin. Kyllähän se mukava peli on tuo 405. Kyllä siinä on pitkä matka, on huonompaa suuntaan nykymalleissa menty ajettavuudessa. Että on sillä niin mukava matkaa päästää tuolla, että niin ei taho pärjätä nuo. Laki on sellainen uempi 308, se on 5 vuotta vanha, niin ei se ole yhtä hyvä ajaa kuin tuo. Mutta semmonen päivitys tuosta, että se on nyt leimassa, että siinä ennen leimalle lähtöä niin bensaputki petti letku. Ei vaikka kestä tuota etanolikurraa, niin tuli vuoto, se piti laittaa ja tuo kuskiovien tuulihakaa pitää nyt korjata ennen kuin se retkahtaa tuo ovi tuonne lokasuojaa vasten. Semmonen homma. Se on nyt leimapeli, niin se projekti jos sillä mieli ohi, niin onpahan kauppakassi, niin pääsee käymään tuolla kylillä. Semmonen. Jatketaanpa seuraavilla juttuilla.